Kulman puolittaminen tarkoitti sitä, että kulma jaetaan kahteen yhtä suureen osaan. Ja nyt tehdään tämä kulman puolittaminen harpilla. Eli lähtökohta on se, että laitetaan harpin keskipiste tai tuo kärki tuonne kulman kärkeen ja piirretään jonkinlainen kaari sillä tavalla, että se kaari leikkaa nämä kulman kyljet. Ja tämän jälkeen siirretään tuota voisi ottaa vähän pienemmäksi tuota sädettä, jonka jälkeen piirretään tähän kaaren ja ympyrän kyljen leikkauspisteeseen taas toinen kaari tähän tyyliin. Ja sen jälkeen mennään tälle toiselle kyljelle ja sinne tehdään samanlainen kaari. Ja kuten huomataan, tuonne tulee leikkauspiste, tuonne kaarien leikkauspiste. Ja sen jälkeen kun vedetään taas kulman kärkipisteestä puolisuora noin, niin me saadaan, että alfa on yhtä suuri kuin beeta-kulma. Eli alfa on yhtä suuri kuin beeta. Nämä kulmat ovat nyt yhtä suuret, eli saatiin puolitettua geometrisesti tuo kulma.